No niin, se on vetoja, se on vetoja. Eli Snorunnerin parissa mennään. Snorunnerin parissa mennään. Nyt olisi tarkoitus käydä vähän tuolla etsimässä kadonneita asioita. Siellä on tommonen kadonnut öljytankki, joka pitää lähteä hakemaan tuolla 700 metrin päässä. Eli nyt, no niin, mennään tuosta, katsotaan sen jälkeen kartta. Fleet Star, mulla on pikkusen päivitettynä toi Fleet Star. Tässä on parempaa rengasta, parempaa moottoria ja ollaan saatu rankki 8. Oho, siihen jysähti. Siihen jysähti. Ollaan saatu rankki 8 siis. Olikohan se 8 rankilla, jolla saapi sitten ne vieläkin paremmat renkaat. Ne on niinku offroadin renkaat tähän vehkeeseen, että nyt pitäisi kyllä painaa hyvin. Tässä vielä nähdään tää meidän Fleet Starin päivitystilanne. Meillä on täällä moottori pikkusen parempi, 2100T. Sitten, no täällä on ihan normaali laatikko, siihen ei mitään, normaalit jousitukset ei ole korotettu, mut sitten näissä meillä on offroadin renkaat ja täältä nämä UOD-kolmoset. Näistä itse asiassa en tiedä, että onko tää ykkönen, kakkonen ja kolmonen, onko näillä jotain eroa vai ei. Jos jollakin on tietoa, niin pistäkää tuohon kommentteihin, että mitä eroa näillä oikein on, vai onko se vaan pelkästään toi ulkonäkö. No, sitten meillä on vinssi, parempi vinssi, se on toi Extended Medium, tommonen stokki vinssi oli alun perin, mutta tää maksoi semmonen 11 000, oli aika kallis. No tuolla on tietysti toi tasauspöyrästön lukitus on käytössä, ei oo varaa rengasta siihen, 16 rankille vasta saapi, pikkusen matkaa, snorkkeli. En oo nähnyt tarpeellisesti snorkkelia vielä, ei me kuitenkaan niin hyvin mennen ihan niin pohjamudissa vielä. Sitten meillä on täällä kaikki pyörät vetää moodi myös. Tuosta itse asiassa ei nämähän voi myydä. Tuosta noita 2 kappaletta, ne näytäis tätä tonni, ei kun kaikki vaan pois, tonni sieltä haltuun, ei noilla tee mitään. Ja täällä muita addoneja, niin joku flatbedi, tasainen peti siellä. Tässä todellakin hyvin mennä eteenpäin. Katsotaan vielä kartasta, missä ollaan menossa. Tonne, eli tästä me mennään ton warehouse ohi ja tuonne Missing Oil Tank, niin sinne ollaan menossa. Tuosta. Noin. Ja siitä ei ku ylöspäin. Noniin. Ei tarvitse välttämättä, ai niin, yksi vielä, parempi vinssi, se on meillä kanssa, meillä on parempi vinssi, tähän on nyt kyllä upotettu ihan kunnolla tuota valuutta. Renkaat maksaa jotain 5-6 tonnia ja vinssi maksaa 11 tonnia, niin nyt, oho, mitäs, ai niin, meillä ei ole nelivetoa edes päällä, tai itse asiassa kaikki pyörä voipa veto, niin sen takia mä tuohonkin jätin jumiin, ajattelin, että Mikäs ihme tää homma oikein tässä on, kun tommosenkin kohta jäädä jumi. No. Nythän tää rupes menemään. Tosta noin, muistan tän kytkintä painaa, niin se pakottaa ton vaihteen vaihdon sitten ylös tai alas. Hetkinen. Väärä suunta. Tästä pitää lähteä siis oikeelle. Tänne päin. Ja täältä päästään sinne varaston suunnille. Ja siitä vielä ohi ja eiku etsimään uutta. Tai kadonnutta, en mä tiedä miten se on sinne kadonnut. Tässä on toi maanviljelijä farmi äijä aika niinku huolimata ollut. Sillä on tosi moni näistä vekoottimista kadoksissa. Siellä on ollut pellolla jäänyttä rekkaa ja pellolla jäänyttä servoletti henkilöajoneuvoa ja mitäkä kaikkea siellä onkaan jäänyt. Hei, älä tuota hypi sinne, mistä mä sanon. Nyt se varmaan hyppää enää tonne, se kartas okay, eteenpäin ja tonne mennään. Tää on kyllä ihan siis, tää on semmonen, että ei ole yhtään varmuutta, saahanko me toi tuota ylös vai ei.
teidän pitää ehkä ottaa sitten parempi vekootin, välttämättä tällaista saa. No, kokeilla joka tapauksessa. Luotto on kovaa. Me nimittäin tuossa aikaisemmin käytiin semmonen just paha perävaunu hakemassa. Ai. Nyt on taas pehmeän näköistä itse tuosta vasemmalta puolelta. Siitä me mennään. Tästä näin. Tässä on hyvä. Eihän tää oo vielä paha. Joo. Sit jostain semmoista paikasta. Oho! ei. Ehkä pitää laittaa toi lovi ja lukko päälle, niin jospa myös sillä mennä tässä eteenpäin. Vinssataan vielä. Vinssin pitäisi olla nyt ihan mahdottoman hyvä. Jep. Siis siihen me saatiin vinssattua ihan niinku todella helposti. Joo, mutta on. Ja eikä oo edes tota virtaavaa vettä. Okei, no niin, hei, nyt tuli kovaa maata. Mut, tuolla on toi tankki. Tuota. Tuossa menee oikealla tie, mutta ei meidän siitä kyllä pidä mennä. Ensin pitää päästä tonne öljytankin luokse. Nyt me tietysti pilataan tää maasto tässä samalla. Ja siellä on tommosia kivoja, isoja saniaisia on kyllä kasvamassa. Kummin päin se on siellä? Eli se on tänne suuntaan. Tää näyttää siltä, että näyttää pahalta. Meidän pitää melkein peruuttamalla tonne mennäkin. Meillä on mistä mä saan vinsattua. Toho ainakin. Jep, tää pitää vinssillä mennä. Saanko mä vinsattua sitten tohon tankkeriin? Ehkä mä saahan siihenkin vinsattua. No enpä mennyt sitten peruuttamalla. Tästä näin. Okei. No nyt ollaan paikalla. Show task. Peruutetaan siihen. Ai niin, nyt meillä toi pakki päälle. Oon, laitahan se pakki. Noin. Hei, itse asiassa. Just kun laittaa pakkiin suoraan päälle, niin säilyy toi tasauspyrstön lukkukin. Se on hyvä tietää. Noin. Ja sit pelataan pakki päälle. Uudestaan. Katsotaan toi tehtävä, mikä se oikein on. Ja nyt meillä on toi kytkin pohjassa, niin sen takia se otti ton nelipyörän tai kaikki vetopyöristöt käytössä modin pois päältä. Missing oil tank, accept. Start tracking. Hei, nyt me nähdään suoraan, että mihin se tulee. Ja pitäis mennä tonne just, kyllä. Elikkäs. Tästä on varmaan parempi lähteä tänne oikealle. On. Tästä tänne oikealle, koska tää oli niin pahaa maastoa tässä. Mennään tästä tänne oikealle ja olisikohan tosta oikoma, tonne ja sitten isolle tielle. Ei oo niin pahaa sitten. Kyllä. Tosta pääsis ehkä oikomaan. No tossa pitää katsoa, kumpi noista on pahempi. Tässä on ylämäkeä, niin se voi olla aika vähän ikävä. Niin sen takia tänne. Näin. Tyhjänä tää menee kyllä mistä vaan täällä tosi hyvin, että pikitettä pitkin, niin ei oo ongelmaa, ei oo mitään ongelmaa. Mä tähän on merkit tänne nyt kuntoon kuitenkin. Ja viimeinen merkki sinne vielä, minne pitää viedä se tankki. Okei. Ja nyt pakitellaan silleen, että meillä on se. Tähän se kyyti. Tosta. Hetkinen. Meidän pitää pikkusen ottaa eteenpäin. Ollaan niinku liian lähellä jo. Oho, nyt pitäisi olla oikeassa. Nyt. Eikö vielä? Onpa tarkka tämä. Entäs nyt? Nyt. Tuosta nuolta ylöspäin ratista, niin. Ei. Pitää ottaa vähän tuohon oikealle ja pakittaa. Noin, ja sitten pakilla. Hetkinen, laitan nyt pakki. Hyvä. Noin, hyvä. Ja. Nyt. Nyt se menee. Tossa on tommonen, se on toi vihreä ympyrä, minkä sisäpuolella ton pitää olla. Jotta saadaan kiinni. Okei, nyt pitää lähteä tonne oikealle.
On tässä muutama paikka, mihin vinsatakin. No, ei pakilla. Se on virhe, se on virhe. Sitten ei kun... Oi, ollaanko heti ekana kiinni siinä otetaan. Minne mennään vinssi? Tonne. Okei, sä risulat siinä. Oi, ei me tuota haluta ympyrää. Noin. Tohon me vasta ainakin vinssama. Oho! Ei hitto miten muuten liikkuu. Miten muuten liikkuu tää vekootin kun pisti vinssin tonne. Taitaa olla oikeesti vaikutusta sillä vinssin päivityksellä. Ihan nimittäin... kunnolla. Minnekin seuraavaksi? Siellä on joku risu. Aika hyvä risu onkin. Vetää meidät ihan kunnolla eteenpäin. Jes. Sitten saadaan vauhtia. Ei saa pysähtyä. Meidän pitää mennä tästä oikealta puolelta. Siellä on paljon... paljon parempaa maasta. Hitto kun on pehmeitä. No, ehkä jää mennä sitten vähän vasemmalle päin. Toivottavasti pystyttäis vinssaamaan tänne oikeallekin. Pystytään me varmaan kyllä katsoa se oikea puoli, että minne sinne menee vinssejä. Tonne asti. Nyt taitaa olla pitempi toi vinssin tota... sädeekki. Toimintasäde. Pakko sen olla pitempi. Aika hyvin. Kuinka pehmeitä on. Käännetään vielä renkaat sinne suuntaan, mihin suuntaan vinssataan, niin helpommin menee eteenpäin. Ja sitten tota seuraavan paikka. Otahan tarkkaan taas. Tuolla on. Tuo. Tuo näyttää kyllä tämmöseltä joulukuuselta, joka kaatuu heti. Kyllä. Ja meihän pitää tähän näin. Itse asiassa. Onks meillä täällä yhtään paikkaa? On meillä täälläkin paikkoja. Hetkinen. Ei, noin. Noni. Hei, tää on vähän... vähän nyt... Attach wins. Nyt meillä on paikkoja. Tonne. Kokeilla. Jep. Oho. Perävanu ainakin lähtee sinne päin. Majakka ja perävanu. Vielä. Tuonne myös saaha. Se on varmaan aika hyvä paikka sitten. Toi on nimittäin tommonen isompi kuusi. Ei oo mikään joulukuusi kyseessä tossa kuusessa, niin saadaan vinsattua ihan kunnolla. Otahan nyt sinne vasemmalle. Kaikki vasemmalle. Me ei haluta sinne metsään ihan niin paljon. Jujujuj. Törmääkö? No se on siinä. No. Onneksi tää... Ui hitsi kun liikkuu muuten hyvin ilman tota kärriä. Joo. Tosta välistä jostain pitää mennä. Otahan nyt pitää pikkusen skouttella tuonne eteenpäin, että missä siellä on. En pitää mennä tuolta... Olisikohan tosta puitten välistä. On vähän semmonen, että... tuosta kohdasta. Pikkusen paha. Jos siitä pääsis, niin olisi kyllä hyvyyttä. Koska tosta ei nimittäin käänny mitenkään, tai olisi pitänyt mennä tuolta kautta. Yritetään, jos mä vinssataan toi alas. Jos sen saa vinssattua alas, se saattaisi toimia. No, hei. Nyt otahan se vinssi vaikka. No, hei, ota. Taisinko mä täältä, mutta vinssi toi. Hei, itse asiassa. Hei, nyt tää toimii näinkin. Mä tiedän, onko tää aikaisemmin tälleen toiminut. Oho! Näin. Hei! Nyt ei tarvitse käyttää ollenkaan tota hyvää hiirtä tossa. Oli nimittäin aikaisemmin tuntuu, että sitä hiirtä piti käyttää siinä aina. Joo. Nyt ei tarvinnut käyttää ollenkaan hiirtä. Noin, otetaan pakkia. Nyt liikkuu nimittäin älyttömän hyvin tääkin. Menisiköhän tuolla automaatilla? Jos tosta pusketaan toi... menee. Kyllä, päästään myös siitä puitten välistä. Tää pitää ottaa pakkia. Tää on tarkka. Tää on kyllä todella tarkka. Katotaan nyt. Noin. Joo. Just menee siitä. Hyvä reitin valinta. Saattiin tolla pikkusen oijottua tosta. Tuokin uusi matalaksi tosta välistä. Noin, hyvä. Se ei haittaa. Isosta kusta. Saadaan hyvin ote, että jos tähän jäähän vähän jumiin. Joo. Hyvältä näyttää. Miltä se näyttää sisätiloista katsottuna? No takatilasta. Sisätilasta. Oi, kun on siistin näköinen. Eihän tää ollut niin paha. Mä oikeesti luulin, että tätä ei saada niinku mitenkään koko tuota tankkia tältä pois, mutta olin väärässä. Olin ihan selvästi väärässä. Ei hitto oikeelle. Mitä ihmettä?
Oi, eikö niitä on tää risteys? Joo, tuota tota. No mennään ylös ja... Tää on kyllä varmaan ihan sama kumpaa reittiä mennä. Mennään tonne suoraan eteenpäin. Oho, laitettiin näkö jo valo päälle. Mitä, eikö tarvinnut painaa kytkintä? Onko se tullut päivitys? Hetkinen, aikaisemmin piti painaa kytkintä, että sai ton tota... valoon päälle. Ellei... Mites? Mulla kyllä sattuu. No, en mä tiedä. En mä tiedä nyt kyllä. Nyt puhutaan jo ihan omia. Kellokin alkaa olla kyllä jo niin paljon tätä... Tätä videota nauhoittaa, sitten ei oo ihmekkää, että jos puhuu ihan omia. Nyt oli niin otollinen hetki ruveta tota videon tekemiseen, kun tuli peli avattua ja niin hyvin muutenkin saita. Oo, oi jumaa. Niin hyvin muutenkin saitan tota tankin tota irti. Noin, hei nyt ollaan taas isolla tiellä. Oi jumaa, oi jumaa. Minnekö sit? Otetaan toi merkki tosta tähän eteen, niin mä noin. Päästään sitä merkistä sitten ero. Itse asiassa tää kun meni niin hyvin, niin me oltais päästy kyllä varmasti tätäkin reittiä pitkin. Mutta otetaan varmasti tuolta mennä. Ja sit ei kun loppuun asti. Oi jumo. Siis kaikkein parasta on tässä pelissä se, että kun saat jonkun tehtävän tehtyä siten, että se on just ja just tehty. Mulla on nimittäin aikaisemmassa tämmöisessä veto-urakassa meni just niin, että se oli niinku suurin piirtein just, että sain sen niinku vedettyä pois. Ai. Siitä tulee aika niinku semmonen hyvä fiilis. Ja muutenkin tässä tulee niinku semmonen onnistumisen elämyksiä niinku ihan oikeesti semmonen kunnollisia, kun saapi vedettyä tankkereita tai trailereita tai päästyä sit jonnekin paikkaan silleen just ja just. Sen takia se DLC-auto, missä mikä meillä on tota aikaisempi video tossa, niin se on vähän semmonen ikävä, koska sillä pääsee liian helposti. Se on vähän sinänsä liian helppo. Mutta joissakin tilanteissa se on kyllä hyvä. Koska sit ei tarvitse hikoilla. Aina ei oo semmonen fiilis, että haluais kunnolla hikoilla. Joo, mennään vaan tästä suoraan eteenpäin. Joskus voi pelata silleen pikkusen rennommin ja ei tarvitse ottaa ihan niin hampaat irvessäkään. Noin. Siinä joutui rattia vaan tämän pikkusen enemmän kuin tässä. Mutta me saatiin niitä päivityksiä tähän, niin ne auttaa. Siis ihan huomattavasti. Fleet Stariin, vaikka tää on tämmönen pikkusen ehkä höyhen sarjan vehe, mut alkupelissä, missä nytten tässä ollaan, niin tää on ihan älyttömän hyvä. Ei olla edes rankilla 10, vasta rankilla 8. Oi hittolainen, kun menee muuten mutkatkin silleeks. Sen pitäis ehkä ottaa vähemmän vauhtia noihin mutkiin. On nimittäin jonkun verran painoakin tossa takana. Oi. Jep. Noni. Nytte. Ja, oi, jarrutellaan vähän. Jarrutellaan ihan pikkusen. Joo. Tohon noin. Siihen. Otetaan muuten eri aika. Pistetään, ei yö, aamu. Pistetään aamu tohon. Matka. Noin, jes. Yes. Hyvyyttä. Ja ei kun matka jatkuu. Noin. Kohta ollaan ihan pärillä. Ei oo pitkä. Tohon noin ja se on sitten siinä. Muutapa sitten ei. Kun mihinkäs se tulee? Tohon noin. Noin. Siinä, task completed. Missing oil tank, 280 XP ja 2400 rahaa ja eiku hyväksytään ja se on siinä. Kiitoksia kun katsoit. Tervetuloa seuraavalle videolle. Muista tilauttaa kelloa, katsoa seuraava video. Me nähdään myös Twitchissä samalla nimimerkillä Satras 7 ja
Twitchissä ollaan maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina. Kiitoksia tästä, tervetuloa ja seuraavalle videolle, se on morjens!